juoksilla hän kulki kohti kuolemaa. Askel askeleelta takan alla. Hänet ristin puuhun naulittiin, Herran murrettiin, korkein kuninkaista, halleluja, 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 halleluja. Hän katsoi kohti taivasta ja kysyi Jumalaltansa, nyt hylkäsitkö minut, Isäni? Joi hän maljan katkeran ja antoi uhrin puhtaimman. Henkeni annan, Isä, sun käsisi. Halleluja, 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 tumma taivasta tähyten, keihästänsä pidellen, sotilas vieraan vallan hänet tunsi. Lankes maahan katuen, kyyneleitä peitellen, sanoi hän on kuninkaamme, halleluja, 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 halleluja. Ruumis kalliohautaan laskettiin ja pellavan liinan käärittiin. Ei ystävänsä voineet sitä kestää. 3 päivää myöhemmin he saivat sanan, enkelit on Herra ylös noussut, halleluja, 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 voi tosta pyhän kuninkaan naulojen jäljet todista, me niiden kautta omme parannetut. Ei voisi olla suurempaa kuin sanomansa julistaa, on kuolema nyt lyöty, halleluja, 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 halleluja. Tervetuloa Hämeenlinnan vapaaseurakunnan jumalanpalvelukseen. Yhteiselle matkalle pääsiäisen tapahtumiin. Pieni kertaus. Jeesus
oli otettu kiinni ja tuomittu kuolemaan ristillä. Hän kuoli Golgatalla ja haudattiin kalliohautaan. 3. päivänä Jumala herätti hänet kuolleista ja näin hän voitti kuoleman. Vaikka Jeesus oli puhunut tästä opetuslapselleen monia kertoja, he eivät olleet ymmärtäneet, mitä hän tarkoitti. Vasta kun hän ilmestyi heille kuoleman jälkeen, monet uskoivat häneen. Kertomuksemme alkaa täältä, kalliohaudalta. Oli pääsiäisaamu. Aurinko oli juuri noussut ja luonto heräili. Kukat tuoksuivat ja sirkat sirittivät. Maria Magdalena ja Maria olivat käyneet Jeesuksen haudalla ja palasivat sieltä kiihdyksissään opetuslasten luo. He olivat kertoneet, että hauta oli tyhjä. Siis tyhjä. Kivi oli vieritetty sivuun. Pietari ja Johannes lähtivät saman tien tarkistamaan tilanteen. He kiiruhtivat kalliohaudalle ja näkivät heti, että naiset olivat puhuneet totta. Johannes, odota, älä mene niin lujaa. Todellakin, kivi on poissa. Kivi on vieritetty pois. Katsotaan tänne. Ja hauta on tyhjä. Katso, Annas kun mäkin katon, mikä? Tässä on kääriliina. Tyhjä käärinliina. Jeesus Niin. elää. Jeesus elää todellakin. Mahtava uutinen. Todella ihmeellistä. Mennään kertoon toisillekin. Todella. Nyt. Johannes ja Pietari ymmärsivät, mitä Jeesus oli eläessään puhunut, ja uskoivat, koska he näkivät, että vain käärinliinat olivat jäljellä. On tänään vieritetty haudanesta suuri raskas kivi. Taidan uskaltaa uskoa, että Herrani elää. Tänään, huomenna ja aina mun Jeesukseni elää. Tyhjäkskö teit työt kuoleman ja kannoitko meidän taakat? Tämäkö on se toivo pimeyden keskellä? Katsotaanpa, mitä muuta haudalla tapahtuu. Maria Magdalena palasi haudalle ja itki. Hänen rakas mestarinsa oli kuollut. Hän oli surumurtama. Maria ei heti tunnistanut miestä, joka äkkiä ilmestyi haudan luokse. Mies kysyi Marialta, miksi tämä itki? Minun herrani on viety täältä jonnekin, enkä tiedä mihin hänet on viety. Tiedätkö sinä, missä hän on? Oletko puutarhuri tai veitkö sinä hänet jonnekin vai kerro nyt vaan, missä hän on? Maria. Opettaja, Herra, se olet sinä. Vasta kun Jeesus puhui Marialle, tämä tunnisti Jeesuksen. Silloin Maria ymmärsi, kuka Jeesus oli, ja hän uskoi. On tänään vieritetty haudanneesta suuri raskas kivi. Taidan uskaltaa uskoa, että Herrani elää. Tänään
Tiedätkö teit työt kuoleman ja kannoitko meidän taakat? Tämäkö on se toivo pimeyden keskellä? Saan uskoa varmasti, että mun Jeesukseni elää. Tänään, huomenna ja aina mun Herrani elää. Tämähän on se toivo, ikuisuuden kestävä. Siirrytäänpä sitten Emmauksen tien varteen seuraamaan Emmauksen tien tapahtumia. Pääsiäisjuhlien jälkeen 2 opetuslasta oli ollut matkalla Emmaukseen 12 kilometrin päähän Jerusalemista. Tiellä he olivat tavanneet miehen, jonka kanssa he olivat keskustelleet erikoisista pääsiäisen tapahtumista. Etenkin siitä huhusta, että Jeesus olisi noussut kuolleista. Mies oli selittänyt opetuslapsille kirjoituksia ja he olivat keskustelleet yhdessä. Perillä he päättivät syödä. Ja miehen murtaessa leipää opetuslapset äkkiä tajusivat, että mieshän oli Jeesus. Silloin Jeesus katosi ja opetuslapset päättivät saman tien palata Jerusalemiin. Se on totta. Niin on. Jeesus elää. Ihmeellistä. Niin on. Muistatko, miten hän mursi siinä leipää? Ja kun hän mursi, niin sitten me vasta huomasimme, että hyvänen aika, se on Jeesus. Ei kukaan murra leipää niin kuin Jeesus. Ihmeellistä. Herra elää. Kyllä, olemme valtavan onnellisia. Ja kyllä, mitä me kerrotaan muille? Pitää kiirehtiä, kun pitää muille kertoa. Ja samat sanat, mitä hän käytti silloin ehtoollisella. Kyllä, tämä on ehdottomasti tärkeä. Opetuslapset olivat paljon keskustelleet Jeesuksen kanssa ennen tämän kuolemaa. Mutta vasta leivän murtaminen sai heidät näkemään ja ymmärtämään. Vaikka tieltä eksynkin, enkä tiedä mihin kulkisin, rakkautes pysyy kuitenkin. Kun väsyn tähän maailmaan, sulta uuden toivon saan, ei arvaus lopu milloinkaan. Sinä olet tie, totuus ja elämä. Sinä olet tie, totuus ja elämä. Sua kohti tahdon kulkee, sanoistas kiinni pitää. Kanssas maailma uusi aukee, sinussa voin hengittää. Annat voiman heikkouteen, virvoitat mielen uupuneen, palautat mut ennalleen. Kanssas vielä nousta saan, siivilleni uudestaan, ei armos lopu milloinkaan. Sinä olet tie, totuus ja elämä. Sinä olet tie, totuus ja elämä. Sua kohti tahdon kulkee, sanoistas kiinni pitää. Kanssas maailma uusi aukee, sinä
Kleopas ja Bartolomea päätyivät Emmauksen tieltä Jerusalemiin. Mennään mekin katsomaan, mitä Jerusalemissa tapahtuu. Opetuslapset kokoontuivat päivittäin jonkun kotona Jeesuksen kuoltua. He eivät ymmärtäneet, mitä oli tapahtunut, eikä mitä heidän nyt pitäisi tehdä. Heitä pelotti, että heidätkin otettaisiin kiinni. He piileskelivät yhdessä lukkojen takana epävarmoina tulevaisuudesta. Äkkiä heidän keskelleen ilmestyi hahmo, joka oli tullut sisälle ovien ja seinien läpi. Aave! Rauha teille, rauha teille. Minä se vain olen. Tässä käteni. Näettekö naulanjäljet? Onko se Jeesus? Joo. Tässä myös kylkeni, jonka keihäs lävisti ristille. Ettekö tunnista minua? Sinä todellakin elät. Ihmeellistä. Et olekaan kuollut. Sinä olet meidän keskellämme. Tämä on ihmeellistä. Sinä elät. On todellakin ihmeellistä. Onpa ihanaa, ettet jättänytkään meitä. Minä lähetän teidät maailmaan niin kuin Isä on lähettänyt minut. Lähetän teille myös Pyhän Hengen. Pyhän Hengen. Te tarvitsette sitä, kun olen lähtenyt. Mitähän se on? Paikalla olleet opetuslapset uskoivat, koska he näkivät omin silmin Jeesuksen ja jäljet hänen käsissään ja jaloissaan. Tämän jälkeen he ymmärsivät paremmin, mitä Jeesus oli heille eläessään puhunut ja mitä se merkitsi. Huokauksen päässä minä olen sinusta. Huokauksen päässä, kun et osaa puhua. Lähempänä kuin ystävät. Lähempänä kuin ymmärrät. Huokauksen päässä minä olen sinusta. Muutamaa päivää myöhemmin Terve. opetuslapset olivat jälleen koolla ja he näkivät jälleen Jeesuksen. Opetuslapset olivat innostuneita ja heillä oli suuri ilo siitä, että Jeesus oli ilmestynyt heille ja he käsittivät, että Jeesus oli todellakin voittanut kuoleman. Kyllä on mahtavaa. Ihan käsittämätöntä. Ihmeellinen asia. Siis hänhän puhui meille kuolemastaan ennen kuolemaansa monia kertoja, mutta me ei silloin tajuttu. Kuinka oikeasti tyhmiä me olemme olleet? No niinpä, emme uskoneet silloin. Mutta olen kyllä niin onnellinen, että sain vielä nähdä hänet. Samoin. Ja miten ymmärtämättömiä. Jeesus selitti monta kertaa, eikä kukaan meistä ymmärtänyt. Ja sitten kuitenkin tässä me olemme yhdessä ja me olemme nähneet hänet ja ihana iloita. Ja Joo, Shalom, nyt syödään. Tuomas. Nyt Tuomas. Mitä te höpötätte? Ei Jeesus elä. Kyllä. Ei se elä, minä ei usko. etkö? Jeesus todellakin elää. Hän on noussut kuolleista.
Ja se on varmaakin varmempi asia. Jeesus on noussut kuolleista. Hän elää. Ei minä usko, että Jeesus elää. Uskon vasta siis, kun mä näen hänet. Näen reikiä hänen käsissä, haavoja. En mä usko. Hei, Tuomas. Tässä olen. Näetkö naulanjäljet käsissäni? Tässä myös kylkeni, jonka keihäs lävisti. Minun Herra, minun Jumala. Tuomas tarvitsi tämän kokemuksen. Hän uskoi vasta, kun näki Jeesuksen omin silmin. Huokauksen päässä minä olen sinusta. Huokauksen päässä, kun et osaa rukoilla. Lähempänä kuin pelkäsi. Lähempänä kuin hätäsi. Huokauksen päässä minä olen sinusta. Älä pelkää, älä pelkää. Minä kuulen kaikki huokauksesi. Älä pelkää, älä pelkää. Minä kuulen kaikki huokauksesi. Huokauksen päässä minä olen sinusta. Johannes, minä lähden kalaan. Mikä mainio idea. Kalaan, totta kai. No, sitten mennään. Pietari ja Johannes. Kalaan. Ei, kyllä meidän pitää lähteä myöskin Getsemanen järven rantaan katsomaan, mitä ne Pietari ja Johannes siellä tekevät. Opetuslapset olivat palanneet omaan entiseen ammattiinsa. He olivat kalastaneet koko yön Genesaretin järvellä, mutta he eivät olleet saaneet yhtään mitään. He palasivat väsyneinä rantaan ja näkivät siellä miehen. Tämä oli kehottanut heitä heittämään verkot veneen oikealle puolelle. Opetuslapset olivat ihmetelleet kehotusta, mutta olivat tehneet niin. Valtavan määrän kalaa. Saatuaan verkot raahatuksi rantaan, he pohtivat tapahtunutta. Olipas melkoinen kalansaalis. Ihan Ihan valtavasti. Ihan tajuton. Onneksi verkot kestivät. Melkoinen saalis.
Niin, onneksi ne oli ollut vähän aikaa kuivumassa, niin kesti taas. Miten näin kävikään? Tämä ei voi olla muuta kuin ihan valtava ihme. Niin, ollaanhan me ennenkin nähty ihmeitä. Tämä on jälleen. Se täytyy olla Jeesuksen tekemä ihme. Ei Niinpä. tätä kalaa ole koskaan tullut näin paljon. Eipä. Tämä on ihme. Mutta muistatteko, tuli mieleeni tässä, silloin kun näin Jeesuksen, niin mä hyppäsin sieltä vedestä ja uin sinne rantaan. Niin, hän oli rannalla. Niin, hän oli rannalla. Itse asiassa kyllä mua oikeastaan nolotti se, että mä en heti tunnistanut häntä, vaikka 3 vuotta me kulimme hänen kanssaan. Niin sitten se vaan tapahtui. Niin, jo melkein hukuit sinne. No kyllä mä nyt uida osaan. Vauhti Veikko, Pietari. No. Mutta oltiin me kaikki vähän hämmennyksissä. Joo, kyllä. Tämä täytyy olla kyllä Jeesuksen tekemä ihme. Eihän hän ollut mikään kalastaja. No ei. Ajatelkaa nyt. Niin me ainakin hän vain sanoi, että ajattelimme olevamme. Niin, hän vain sanoi, että heittäkää tuonne verkot, sieltä tulee kalaa. Ja sieltä tuli. Ei olisi uskonut, mutta Jeesus teki sellaisenkin ihmeen, käytännön ihme. Lähtisittekö vähän perkaamaan nuo kalat pois tuosta, ettei ne jää siihen? Ja hei, laskekaa nämä kalat. Tässä voi olla tosi monta. Mä veikkaan, että 153 ainakin. Okei, hyvä veikkaus. On enemmän. No, kattokaa. Mennään laskemaan. Jeesus lähestyy opetuslapsia heidän tutussa elinympäristössään, heidän työssään ja arjessaan. Nähtyään kalaihmeen opetuslapset saivat vahvistuksen Jeesuksen ylösnousemuksesta ja hänen voimastaan. Hän luovuta toivoa, vaikket huomaisi kajoa, joka hiipien läks
Lämmin iltatuuli käy Genesaretin järveltä. Nuotio on viritetty. Ilmassa on savua ja paistuvan kalan tuoksua. Kuunnellaan, mitä näillä kahdella herralla on asiaa. Opetuslapset olivat lähteneet selvittelemään verkkoaan ja perkaamaan suurta kalasaalistaan. Jeesus jäi nuotion ääreen ja Pietari istahti Herransa lähelle. Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua? Rakastan, Herra. Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua todella? Sinä tiedät kyllä, rakastan, Herra. Simon, Johanneksen poika, rakastatko minua tosissasi? Olenko sinulle tärkeä? Voi Jeesus, miksi sinä 3. kerran sitä minulta kysyt? Etkö sinä tiedä, että sinä olet minulle tärkeä? Minä rakastan sinua, minä tekisin mitä tahansa sinun tähtesi. Minä annan sinulle erityisen tehtävän. Saat olla lampaitteni paimen. Simon, ruoki ja kaitse karitsoitani ja lampaitani. Seuraa minua. Kyllä, Jeesus. Sen minä teen. Kiitos. Näin Jeesus antoi Pietarille uuden mahdollisuuden. Menneitä ei enää muisteltu. Ne oli annettu anteeksi. Antaessaan tehtävän Jeesus muistutti Pietarille, että rakastaminen oli tärkein asia. Rakkaudella leivon ristasen. Kannan pöytään puurot aamujen. Kuulen pyynnöt pienten vatsojen. Jeesus sanoo, ruoki minun karitsoitani. Ruoki minun karitsoitani. Neuvon polun valtakuntasi. Sallin lasten tulla luoksesi. Laske meihin siunauksesi. Jeesus sanoo, ruoki minun karitsoitani. Ruoki minun karitsoitani.
Ruoki minun karitsoitani. Ruoki minun karitsoitani. Ruoki minun karitsoitani. Nyt matkaamme opetuslasten mukana Galileaan ja Öljymäelle. Jeesus tapasi opetuslapsensa vielä Galileassa, jonne hän oli pyytänyt heitä tulemaan. Siellä hän oli antanut opetuslapsilleen huikean tehtävän. Minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Ja katso, olen teidän kanssanne joka päivä, aina maailman loppuun saakka. Mahtavaa. Se oli kyllä hieno hetki. En ikinä unohda sitä. Hän ihan todella lupasi, että hän on meidän kanssamme maailman loppuun asti. Niinpä. Tuntuu kuitenkin niin haikealta. Jeesus hyvästeli meidät. Ensin me ilahduimme niin kovasti siitä, että hän ei ollutkaan kuollut, vaan hän on ylösnoussut ja sitten hän lähtee. Niin. Ja nyt me ollaan taas ilman häntä. Mutta olihan se rohkaisevaa. Se oli niin ihan mahtava, rauhoittava. Sellainen sanoma. Meidän tulee uskoa. Mutta sellainen sanoma. Menkää koko maailmaan. Niin. Aikamoinen tehtävä. Sehän on ihan mahdotonta. Mitä, Pietari? Niin. Siis kyllähän Jeesukselle on kaikki mahdollista. Hänhän on Jumalan poika. Mutta siitä olen kyllä kanssasi samaa mieltä, että kyllä se meille aika mahdoton on. Miten me siitä voisimme selvitä? Niin. Hän lupasi antaa meille pyhän hengen. Niin, aivan. Matkaseuraksi ja vahvistukseksi. Ja sitten me voimme mennä kaikkeen maailmaan julistamaan ilosanomaa. Siinä se on. Siinä se on. Öljymäillä Jeesus siunasi opetuslapsensa ja kohosi sen jälkeen heidän nähtensä ylös taivaaseen. Opetuslapset jäivät ihmeissään katsomaan, kun pilvi oli peittänyt Jeesuksen ja hän oli kadonnut näkyvistä. Silloin paikalle ilmestyy Herran enkeli. Mitä te siinä seisotte ja katselette taivaalle? Tämä Jeesus, joka nyt otettiin ylös taivaaseen, tulee takaisin samalla tavalla kuin näitte hänen taivaaseen menevän. Herran saapuu kuin ihana aamu, tulee maanpiirin kirkastamaan. Niin kuin heleä auringon hehku, meitä rakastaa rakkaudellaan. Hän on jylhä kuin valkoinen vuori, yhtä luja ja horjumaton. Niin kuin tunturin lahella lumi, kasvot kohtavat hänellä on. Kristus halkaisee taivaan ja saapuu, tulee
rakastavaa. Kristus halkaisee taivaat ja saapuu, tulee maailmaa hallitsemaan. Tulen siivillä luoksemme rientää rauha, ruhtinas kirkkaudessaan. Sinä päivänä valkeus voittaa, koittaa oikeus kansoille maan. Silloin näkevät kaikkien silmät rauhan ruhtinaan kirkkaudessaan. Hauta on tyhjä. Kristus on totisesti ylösnoussut. Menkää siis ja palvelkaa Herraa ilolla. Rahalahjan voit jättää oven viereen, kun poistut salista. Mutta eiköhän me anneta kiitokset meidän käsikirjoittajalle ja ohjaajalle Emmalle ihan aplodien kerran. Eiköhän me kiitetä todellakin Emmaa siitä, että hän on saanut tällaisen joukon kokoon. Me koko seurakuntana halutaan kiittää sinua. Sä oot saanut erittäin monimuotoisen joukon kokoon ja kiitos, että sinä jaksat vuodesta toiseen tehdä meille tämän ilon. Oikein hyvää pääsiäistä kaikille. Meillä on tullut myös rukousaiheita ja ymmärtääkseni keskiviikon rukousaamussa rukoillaan niiden puolesta. Lapsille on kolehti rasioiden vieressä pieni pääsiäisyllätys. Ja Jopihan muistaa. Hiltusen Ossin muisto. Adressi löytyy vielä kirjapisteeltä. Jos haluat sinne vielä laittaa nimesi, niin teet hyvin. Kiitos.